Täällä valmistaudutaan tuolityöpajaan. Mä voin esitellä vähän paikkoja, jos oot vielä myöhässä. Kello on nyt 20 ja ihmisiä on tulossa. Tässä on kaksi mallia niistä esineistä, mitä valmistetaan. Tässä on tällainen penkki. Ja penkin malli on tuolla tuommoinen sininen, mikä on tuon lautapinon alla. Tämä on tällainen vanha puu. Mitä ilmeisesti nämä VR-makasiinien kaverit, VR:n kääntöpöytien kaverit on aikaisemmin rakentanut. Se on tuolla alla huonosti näkyvillä. Mutta me ollaan siitä napattu se, että minkälainen muoto pitäisi saada näillä meidän uusiopenkeillä. Kaikki materiaali, mikä tässä näkyy, on jämäpuuta, mikä on kerätty eri paikoista. Dodon toimesta, kääntöpöydän Tyrrömin toimesta. Ja sitten tämä malli on kopioitu ja siitä valmistetaan sitten 10 kappaletta näitä tällaisia mukavia penkkejä, missä ihmiset voi istuskella ja syödä. Tuossa on sitten tällainen aurinkotuoli, se on harjoitustehtävä. Ton piirustukset löytyy netistä, se on aika helppo tehdä, siinä ei tarvitse kuin pari lankkua. Ja sitten voi yhdistää vapaan tyylin mukaan noin penkkiosan siihen. Ja sitten täällä on jo aika hyvin ympäristöön integroituvia tuoleja. Ja pöytiä. Ja nämä pöydät on rakennettu siten, että noin jalkojen kulmat on samat kuin noissa tuoleissa, tai anteeksi, noissa penkeissä, joten sen seurauksesta siitä tulee saman näköinen. Siinäkin on aika yksinkertainen rakenne. Tuossa on meidän tuolipajan logo. Tässä on sitten työkalu, mitä käytetään tässä pisteessä. Tässä tehdään penkkejä. Jengi pääsee käyttää käsisahaa, kuviosahaa, porakoneella ruuvailemaan näitä tällaisia isoja ruuveja. Pitkälti ruuvit pitää tämän pöydän kasassa. Se on kaiken puolin helpompaa. Toi puu, kun on jämäkamaa, niin sitten se aina vääntyy joka suuntaan, että minkä sortin puuliitokset ei siinä onnistu. Se on myös niin pehmeät. Ja sitten täällä löytyy piirustukset sille, että miten tehdään noi pöydät. Sieltä tuleekin Päivi. Ja sitten täällä sisällä on toinen työpiste, missä on näiden jalkojen malli. Ja sitten tässä lakennetaan näitä penkkejä. Työkaluja mä voin vielä esitellä, mitä tässä työpisteessä tarvii. Ja sitten mitä tässä työpisteessä tarvii. Tuossa on kahvinkeitin. Olisi hyvä fiilis. Paskamainen ilma.